yksi tasapeli ja yksi tappio HJK:lla. 6 ottelusta 3 voittoa, 2 tasapeliä sekä 1 tappio, joten 1 piste nämä seurat erottaa tällä hetkellä. Ja näin on peli saatu käyntiin. HJK riistää siitä ensimmäisen pallon ja Mosa lähtee pyörittämään peliä. Alakerran Mosa. HJK jälleen rauhallisesti, taas tullaan vasemmalta. Kiininen. Siinä on keskityspaikka, sieltä lähtee laukaus lopulta. Ja ihan hyvä yritys onkin. Ilander on siinä vähän ulkona maaliltaan. Mimikarre huulillaan kuitenkin tilanteen jälkeen. Ja se on merkki siitä, että hän tilanteen pystyy selvittämään. Tiedä sitten, oliko tuo tarkoituksenomainen yritys Juha Piriseltä, mutta joka tapauksessa tämä nosto on osoitteeton. Ja Mika Hilander pääsee seuraavaksi jatkamaan peliä maalipotkulla. Hilander myös Ilveksen omia kasvatteja. Pelannut Veikkausliigassa aiemmin Tampere Unitedissa sekä Kuopion palloseurassa. Ja Ilveksen takaisin 2014, se oli tuo Ilveksen viimeinen kausi ykkösessä. Morelos, nyt oli huono avaus Hilanderilta. Morelos pääsee siitä laukomaan. Kova laukaus ja pallo on maalissa. Alfredo Morelos ei näitä paikkoja pahemmin ole HJK-uralla missannut eikä missaa tälläkään kertaa. Ja näin 10 minuuttia ei ole edes täynnä. Ja HJK lyö alkutahdin tälle ottelulle. Suona Morelosille jo 6. maali tällä kaudella. Ja kolumbialainen on onnistunut jokaisessa avauskokoonpanon paikassaan. Sieltä lähtee tulinen kotiin ja sille ei voi Hilander mitään. Vaikka miehen rekordi on tällä kaudella Veikkausliigassa ollut hyvä, niin Morelosta hänkään ei pysty pysäyttämään. Ja HJK ottaa komennon tässä ottelussa kärkikamppailussa. Ja klubi päätyy. Minkälainen paikka, niin pallo jotenkin kummallisesti miehelleen lapikkaasta päätyy maaliverkkoihin. Mutta ihan vanhanlaisessa vireessä ei Nepasavits ole ollut. Järvinen pelaa Siiralle. Sitten on Aspegrenin paikka. Kuko hiipii takatolpaa kohden ja viime hetkellä pääsee Juha Pirinen katkaisemaan tuon työtön. Siinä hienosti rakennettu tilanne. Osalla tähän mennessä. Todella seuraava tuo sitten yhdenottelun pelikielon. Rafinha, Atom. Savic vähän liukastelee siinä eikä pääse laukomaan. Mosa, hyvä syöttö Atomille. Ja nyt HJK vyörittää vaarallisesti maalia kohden. Hilander pitää kuitenkin etutolpana ja tiiviinä. Ajarna kulmille tullaan valmiina toimittamaan palloa boksiin. Sieltä tulee takavitoselle. Kuten monissa aiemmissakin Ilveksen otteluissa. Sitten on paikkaa ja sieltä lähtee Tendengin kuti. Mutta HJK puolustus blokkaa tuo tilanteen. Sitten on klubilla nopean vastaiskun paikka Mensa. Mutta loistavasti tulee Ajarna sieltä. Ilveksen penkin takana tehnyt. Ai niin, patsat on toisin. Rahimi tällä kertaa vasemmalla. Aspegren. Ja näin Antamon pilli soi lisäaikaa. Ei tälle ensimmäiselle nelikitoselle tule. Siira siinä myös keskikentällä. Rahimi. Tennengen laidoilla ja Tuko piikissä. Näin Deni Santamo viheltää pillinsä. Toinen nelivitonen starttaa. Mosa pistää heti ensimmäistä palloa. Siihen ei kuitenkaan HJK-pelaajat pääse käsiksi. Hieman paikkoja nukkaisena, mutta on noussut jo ylös ja pystyy peliä jatkamaan. Nyt on sitten Ilveksellä aukeamassa vaarallinen vastahyökkäyspaikka. Sieltä lähtee kaukaa yritys Tukolta. Se karkaa kuitenkin selvästi ohi maalista. Siinä oli jopa 2 yhtä vastaan tilanne. Iiro Järvinen oli siinä kaverina mukana Tukolla hyökkäyksessä. Tuko kuitenkin hakee omaa ratkaisuaan, kuten maalina. Paljon tilaa oikealla. Mosa pelaa kuitenkin Savitsille vasemmalle. Savit vastaan Miettunen. Eipä Savitse edes siitä Miettusesta jo hetkellisesti ohi. Pallo jää kuitenkin edelleen Savitsille. Morelos laukoo päin Jani Tanskan jalkoja. Sitten Pirinen laukaus. Ei vaikeuksia tämä kuin kanssa. Aika paljon antaa sinne Ilveksen puolustus kuitenkin tilaa. Morelos sinne sitten laukoo Hilander pallon käsistään. Muista laita pakeista ohi. Atom. Mosa. Siinä Mosa leikkaa boksiin. Savitse. Ei ole pikettä.
Pirinen ja pallo edelleen siellä pyörii. Boksissa Atom! Atomilla on paikka ja pallo on maalissa, mutta kohta se, johon pallo lopulta osuu, joten Rafinha jälleen sinne rankkariolojen korville. Morelos, Morelos ampuu ja kuulijuudesti takakulmasta ohi ja ottaa osumaan vielä Lähdyrinen. Lähdyrinen jälleen sinne liikolle. Samalla aikaan Morelos jatsoo sieltä kaupasta ja kohtaa löysyytään. Hyvä esityö Rafinhalta ja kyllä se on tilanne. Ei lähde laukomaan. Pallo Pelmakselle. Pelmassa keskitys. Morelos! Morelos koskee! Koskee pallon takanurkkaan! On se melkoinen hehku tämä Alfredo Morelos. Vaikka kokolainen verkko kyllä pöllyää vastustajan maalissa. Ja jälleen se pöllyää kauden seitsemässä. Ja Morelos vie HJK:n turvallisen tuntuiseen 2-0 johtoon. Loistava keskitys. Akseli Pelmassa hetki sitten vaihdosta kentälle ja heti tulee hyvin tarkka keskitys. Ja Alfredo Morelos korjaa hedelmättä koriin ja HJK taitaa korjata tästä sitten pisteet oman pussiinsa. On upea maali ja kyllä Morelos on aivan hirmuisessa iskussa ollut tässä alkukauden osalta ja väitän kyllä, että jos tämmöinen vire jatkuu, niin aikamoisen siirtosumman tulee hoitaa. Viimeisiä sekunteja kulutellaan pois. Vielä Mensa palloon Tenden häntä vastassa. Kulmalipulla mennään.